taas. Tänään me vähän tehdään pupuja. Mulla on täällä pupupaita ja tämmönen pikku kaveri mukana. Ja tehdään hei tämmönen pääsiäispupu. Sillä on tämmönen pääsiäismuna kädessä, niin se on pääsiäispupu. Ja siihen tarvitaan sakset, paperia, liimaa, tusseja tai kyniä. Ja ihan ensin piirretään mun oma ja sun oma käsi tähän paperille. Noin. Ja sitten se leikataan saksilla irti. Ja mä oon jo valmiiksi leikannut mun oman käden täältä. Näin. Ja nyt me leikataan tästä kädestä tämä keskisormi poikki. Sitä ei nyt tarvita. Noin. Ja sitten voidaan taittaa sit sille pupulle käpälät. Ja nyt me voidaan leikata sille pääsiäismunan käteen. Mä leikkaan tästä ensiksi pienemmän palasen, niin on helpompi leikata. Ja pääsiäismuna on vähän semmoinen soikea tai vähän pyöreä. Oikeastaan minkä muotoinen vaan. Pääsiäismuna on vähän semmoinen, että se voi olla millainen vaan. No, sitten voi vähän kokeilla, että onko se sopivan kokoinen tuohon sen käteen. Ja kyllä, aika hyvältä näyttää. Ja nyt sitä pääsiäismunaa voi vähän koristella. Ja mä teen siihen tämmösiä raitoja. Ja sitten liimataan se pääsiäismuna niihin tassuihinkin. Eli tänne munan taakse vähän liimaa. Laitetaan se noin. Sitten laitetaan näihin käpäliin vähän myös liimaa, niin se tarrautuu tuohon. Noin. Ja nyt sille tarvitsisi piirtää vielä silmät ja suu ja viikset ja nenä. Noin. Ja nyt se on valmis. Ja arvaatteko mitä? Nyt me päästään katsomaan ihan oikeita pikkupupuja, porkkanakakkua ja allia.